yksi sellainen tärkeä asia, mikä on kaiken aikaa tällä hetkellä pinnalla, on tuo maahanmuutto ja siihen liittyen työperäinen maahanmuutto. Sehän on Suomelle hyvin tärkeää, mutta siellä on myös tällaisia pieniä kompastuskiviä, jos puhutaan esimerkiksi niin kuin hyväksikäytöstä, ihmiskaupasta, kiskonnasta, niin mitä sä itse niin kuin ajattelet, onko sulla jotain sellaisia käytännön neuvoja tai ajatuksia, miten niin kuin näitä voisi vähentää? No joo, tämä on oikein nyt pinnalla oleva aihe ja jotenkin tämmöinen niin kuin työsuojeluviranomaisten ja tämmöisten resurssien lisääminen tässä, että sitä saataisiin niin kuin pois. Ja sitten oikeastaan ne, ketkä on tavallaan tehnyt sitä hyväksikäyttöä, niin mun mielestä se pitäisi olla niin julkista, että siellä on joku tämmöinen musta lista tämmöisistä kyllä. yrityksistä. Kyllä. Että semmoisia nyt ainakin ensin ja sitten ehkä sitä lainsäädäntöä on niin kuin kyllä. parannettava siellä. Joo, kyllä.